Kerrataan tässä videossa edellisissä osissa opittu asia molekyylin kolmiulotteisesta rakenteesta. Aloitetaan metaanimolekyylistä. Metaanissa hiilen uloiman elektronikuoren elektronit ovat sp3 hybridisoituneet. Tämä tarkoittaa, että yksi s-orbitaali ja kolme p-orbitaalia ovat sulautuneet yhteen ja asettuneet samalle energiatasolle. Orbitaalit hylkivät toisiaan ja asettuvat näin mahdollisimman kauaksi toisistaan. Orbitaalien välinen sidoskulma on 109,5 astetta. Hiili muodostaa metaanissa 4 sigma-sidosta vetyjen kanssa. Otetaan kaksoissidoksesta esimerkkiyhdisteeksi asetoni eli propanoni. Asetonissa on kaksoissidos hiilen ja hapen välillä. Tämä tarkoittaa, että hiilen uloimman elektronikuoren elektronit ovat sp2 hybridisoituneet. Orbitaalit hylkivät toisiaan ja asettuvat kolmion kulmiin. Reunahiilien uloimmat elektronit ovat sp3 hybridisoituneet ja muodostavat toisiinsa nähden 109,5 asteen kulman. Kerrotaan vielä, että yksinkertainen sidos hiilten välillä on sigma-sidos. Kaksoissidos hiilen ja hapen välillä sisältää yhden sigma-sidoksen ja yhden pi-sidoksen. Lisätään kuvaan vielä sidospituudet. Kaksoissidoksen pituus on 121,3 pikometriä ja yksinkertaisen sidoksen pituus 152,0 pikometriä. Kaksoissidos on siis yksinkertaista sidosta lyhyempi. Kolmoissidoksesta esimerkki molekyylinä on asetyleeni eli etyyni. Etyynin uloiman elektronikuoren hiilet ovat sp-hybridisoituneet ja molekyyli on lineaarinen. Orbitaalien välinen kulma on siis 180 astetta. Muistetaan vielä, että kolmoissidos muodostuu yhdestä sigma-sidoksesta ja kahdesta pi-sidoksesta. Hiilten välisen kolmoissidoksen pituus on 120,3 pikometriä. Lopuksi vielä sidospituuksista. Aikaisemmin jo huomattiin, että yksinkertainen sidos on kaksoissidosta pidempi. Tässä hiilten väliset sidospituudet yksin, kaksin ja kolminkertaisille sidoksille. Yksinkertaisen sidoksen pituus on 154 pikometriä. Kaksoissidos 134 pikometriä ja kolmoissidos 120 pikometriä. Mitä lyhyempi sidos on kyseessä, sitä suurempi on sidoslujuus. Tässä vielä sidoslujuudet. Yksinkertaisen sidoksen katkaisemiseen tarvitaan energiaa 348 kilojouleja molia kohden, kaksoissidoksen katkaisemiseen 612 kilojouleja molia kohden ja kolmoissidoksen katkaisemiseen 837 kilojouleja molia kohden. Sidospituuksiin palataan lukion kolmannella kurssilla.